Tervetuloa Vilpas KTP Basket-ottelun lehdistötilaisuuteen. Valmentajista paikalla Anton Mirelubov ja Mikko Tupamäki, pelaajista Miki Kuusisto ja Vesa-Pekka Laine. Eli nuorta miestä löytyy pöydän kummaltakin puolelta. Aloitetaan Mikistä. Teillä oli, voisi sanoa, aika aggressiivinen puolustus tänään. Joo, no aika ajoin oli. Saatiin vähän helppoja riistoja ja sitten siinä helppoja koreja ja sitä kautta sitä alkoi hyökkäyspääkin kulkemaan. Se oli, ei se nyt koko aika ollut, tai aika ajoin oli hyvä puoli. 12 ristoa tänään, vai tällä kauden kärkiteet? Se on aika hyvä lukema, että siinä saa jo muutaman nopean, helpon korinkin tehty. Entäs lupapeli tänään, 12 minuuttia ja valmentaja kierrätti penkkiä aika mukavasti. Se oli ihan, aina on kiva pelata. Kun saa pari onnistumista ja joukkoja onnistuu, niin mikä siinä? Mikiltä kysymyksiä? Jollei, niin meidän postalla lähti venyttelemään, siellä on sauna lämmin. Kiitos. Sitten Vesa-Pekka. Duncanin poissa olisi tänään, niin vastuuta tuli aika paljonkin. Miten omasta mielestäsi käytit tilanteen hyväksi? Ihan ok kai. Ihan ok. Minkälainen vastus oli tänään? Siellä oli melkoinen väkkärä Brandon Jefferson vastassa. Joo. Minkälainen mies on Jefferson? Se on aika nopea kaveri, nopea pikkelä. Veskusta ei taida tänään irti enempää saada, eli jos päästetään poika venyttelemään. Se oli kiitoksia. Se oli jo paljon. Niin, jatketaan valmentajien kanssa. Eli Pontiksella ihan sama kysymys. Puolustuspeli on aika hyvän näköistä. Nyt kun katsoo tilastoa, niin siihen toisen neljänneksen intensiteettiin mä oon tosi tyytyväinen. Et mikä nyt sitten vähän niinku ratkaisi peliä, mutta kyllä me niinku vieläkin pystytään paljon parantamaan. Mä oon sillä lailla tyytyväinen, että pikkuhiljaa me ruvetaan niinku löytää rotaatioita tietyissä tilanteissa, tekee juttuja. Ja tietysti kun Duncan oli pois, niin sitten me vielä niinku tuossa ottelupalvelussa puhuttiin vähän enemmän siitä, että pitää olla vähän aggressiivisempi, koska siellä on pelaajia, jotka ei ole tottunut niin paljon niin kuin olemaan pallon kanssa tekemisissä, paitsi ikävalka nyt Duncan on pois. Kyllä sitä sitten vähän niin kuin gameplania muutettiin. Onko Antonilla tässä vaiheessa kysymyksiä? Tällä kaudella ehdottomasti pelaa, tänä vuonna ei missään nimessä pelaa. Eli 2015. Eli kysymys kuuluu, että Jukka Matisen pelaako hän vielä tällä kaudella? Vastaus tulikin sieltä. Tässä vaiheessa Pontiksella muita kysymyksiä. Selvä, siirrytään Mikkoon. 73 pinnaa tänään, että ei, no sanotaan, että se on Vilppaan aika lähellä keskiarvoa, mitä tänä vuonna ollaan pelattu. Kuinka paljon sä näet, että Duncanin poissaolo tänään vaikuttaa? En mä haluu semmoista edes miettiä, kun ei se, sille ei voi mitään, niin se on ihan turha lähteä tavallaan haaskaan siihen ajatuksia, että entä jos. Tää oli se porukka, millä tänään pelattiin ja enemmän varmaan miettii sitä, että mitä pystytään, niin kun pystyy ne pelaajat, ketkä tänään pelas normaaleja isompia minuutteja, niin tavallaan saamaan tästä pelistä itsellensä ja sitä kautta sitten joukkueen jatkoa ajatella. Se on varmaan ehkä tässä tilanteessa tärkeämpi. No käydäänpä läpi pelaajia, ketkä sai tänään enemmän, eli Hänninen. Niin, mä haluaisin lähteä hirveästi niin kuin yksilöimään, kun tää on kuitenkin joukkuepeli. Että jos enemmänkin tuohon peliin miettii, että meillä on 19 menetystä, 8 enemmän kuin vastustajalla ja sitten vastustajalla on myös 6 hyökkäyslevypalloa enemmän, eli käytännössä 14 pallohallintaa enemmän. Se on aika paljon yhdessä korismatsissa. 14 pallohallintaa enemmän. Siinä saa aika hyvällä prosentilla pistää palloa sisään, että pystyy sellaisen määrän
määrän tota, saamaan anteeksi. Ja sitten tota, toinen asia, mikä tänään ratkaisi, niin oli kyllä tota, yksi vastaan yksi puolustuksessa ei oltu riittävällä tasolla, ei sisällä eikä ulkona. Ehkä sisällä nyt oli enemmän vaikeuksia, mutta tota, ulkonakin hävittiin aika paljon sellaisia puhtaita. Toki siellä oli sitten aika koviakin koreja, että Jefferson ja tota, Lehtoranta muutaman pisti aika kovaan. Että, tota, enemmänkin näkisin, että ne oli sellaisia niin kuin asioita, jotka tänään ratkaisi. Ei niinkään nyt se, että miten nämä meidän nuorukaiset pelasivat ihan hyvin. Sitten Mikolta kysymyksiä tai Pontikselta ihan sama. Pontikselta 9 miestä pelasi 20 minuuttia. Oliko se raskaan pelirupeaman takia vai noitten virheiden takia vai oliko se alustasta sen takia? Kyllä me koko ajan niin yritetään siihen, että me mentäis niin isolla rotaatiolla. Sitten totta kai niin pelin sisällä se homma vähän niin elää. Et totta kai Sims ja Heinonen niin nopeeseen tahtiin 3 virhettä, niin pakotti sen, että heti Dobras ja Vantaja sai paljon minuutteja. Sitten kun he onnistuivat, niin totta kai he pelaa myös enemmän. Et se oli niinku hienoa. Mutta takakentällä meillä ei mitään virheongelmia ollut, mutta se onhan nyt ihan selvää. Et sanotaan, että jos Jefferson pelaa meillä varmaan keskiarvolla 37 minuuttia per peli, 36 minuuttia per peli, niin kyllä hänen täytyy jossain vaiheessa, niinku, sen pitää jossain vaiheessa näkyä. Ja nyt mä haluan, että mieluummin se istuu nyt vähän enemmän ja pelaa silti 35 minuuttia. Mutta me lähdetään tiistaina Italiaan ja haluan, että hänellä on sitten homma kunnossa. Sitten neljättä ja alkaa peliä ratkaistaan kuitenkin vasta viimeisessä erässä. Sitten jos Miki Kuusisto tuolla on isommat luokat ymmärtääkseni vai tiimissä? Mun mielestä Miki pelasi erittäin hyvän vaihdon siinä tokaan neljänneksi ja sen jälkeen se pelasi niin kuin, sehän tuli kolmannella kehiin ja sitten kun mehän saatiin siinä, se Vilpas tuli hyvin kopista, saatiin rytmi takaisin päälle, niin sitten yritetään vaan pitää niitä poikia siinä kentällä, jotka oli. Mä nyt en ihan tarkkaan muista, missä vaiheessa pelasin. Mutta joka tapauksessa on äärimmäisen tyytyväinen esimerkiksi tämän herran työskentelyyn, että mitä hän tekee, harjoittelee määrätietoisesti ja pikkuhiljaa se rupeaa näkyä siellä. Se on hieno juttu. Tähän kun Akpaso ja Matinen vielä tähän rotaatioon, niin ei tässä tarvitse kenenkään pelaa liian isoja minuutteja, jos se intensiteetti säilyy. Vielä. Jollei kiitokset kaikille ja kiitoksia. Todetaan tilaisuus päättyneeksi. Näin tehdään. Joo. No nyt, Jimmy. Good luck.